Veronassa piazzalla, tultiin istumaan. Vaikka on talvi eikä kuin muutama aste lämmintä, niin, niin kyllä tässä tarkenee, kun tässä on tänne ihan mukava aurinkonpaiste. Ja ihan kiva tori. Kävelty semmonen muutama kilometri, ehkä viitisen, toi väitti toi askelmittari, että 2,5 kilometriä on vaan kävelty, mutta 3900 askelta, joo. Eli kyllä siinä, ehkä siinä askelmittarissa jotakin hämärää on. Ehkä se, en mä tiedä, antaako se askelita oikein, mutta ei ainakaan kilometrejä aina. Kyllä me enemmän ollaan kävellyt kuin 2,5 kilometriä, mun mielestäni. Palanen kuin tänne torjuu. Mäpäs nousee ylös tässä. Täällä näkyy tuonne tornihökötys ja tuonne hieno pylvässysteemi. Ja pului. Pului ei paljon näkynytkään. Äsken nähtiin Danten patsas tuolla takana, mutta nyt ollaan tämmöisillä kujilla täällä näin ja ihmetellään. Apua, onko se kesäkkä tossa? No, mä en juuri. Ei oo, ei. Aina siinä on kiva näköinen ravinteli. Oskar Jedal Duukka. Innoista ei oo puhetta. Menu, pakomenu on 4. Koko menu on mitä? 14 euroa oli kaikki. Kyllä. Aiku hieno ovi. Tää on tätä seinäkuvaajan arkea. Kuvattuna järkyttävästi, dokumentoituna. Tämä oli varsinainen löytö. Me löysimme tämmöisen siinä Kutajota Roomeosta Juliasta ulkopuolella. Ja sitten me tilattiin aasia ja hevosta ja kaiken maan juttuja. Tämä on tosi hieno näköinen paikka. Niin. Nyt Kannelta jäi kertomasta, että tämä on tosi pieni paikka. Tässä katseltiin alhaalla, että tännehän mahtuu. Tässä on muutama pöytätilaa ja näytti kovin kotoisalta ja pieneltä ravintolalta. Siinä oli muutama vammaista istuskeli yhdessä pöydässä, mutta Anna tuli sisään, niin hänelle sanottiin, että hetki vaan, ja samat ja meitä ohjattiinkin tänne yläkertaan. Tämä yläkerta on vielä pienempi paikka. Tänne tulee rappusia pitkin ja tänne näin, ja täällä ollaan näissä pienessä. Saanko ne perustetaan vielä ospukas joskus johonkin? Syötetään pelkkä hevosen ihan. Niin juu. Pitäisi tulla heppasti ja kahdessa muodossa. Tarttaheppaa. Raakaa heppaa. Mm. Sä saat jotain muuta, sit sä saat tulista pastaa ja mä saan aasilta. Anne on aina halunnut kuin aasilta. Niin, eipä muuta. No niin. Saatu sakuskaa. Anne sai aasia, eli paketin ja... Hyvä. Olisiko sai tulisen pennes? Onko se tulinen? Pasta. No ei tää nyt kauhean tulinen ole. Mitäköhän Anne jaksaa ton jälkeen syödä sitten? Hevosen. Nam. Mä jatkan syömistä. Nyt tuli pääruuat. Tartarpilviä hevosesta. Saa nähdä, tuleeko tästä meidän lemppari. Siinä on varmaan sinappia vieressä ja kaprista. Sitten sai oliiviöljyä. Joo. Mihin tarkoitukseen? Tähän päälle. Jos haluaa, maistetaanpas tästä.
Tää on ihana. Osku maistaa. Niin, kukapa ei haluaisi maistaa tota, niin raakaa lihaa, sinappia ja sitten jotain kummallisia. Joo, yllättävästi noi mausteet peittää raan jauhelihan maun. Tää on hevosta. Mut ei tosiaan maistunut yhtään se. Itse asiassa. Ja mulla on tota, no niin, heppalihaa kylläkin paistettuna. Ilmeisesti öljyssä, koska on vähän sen keitetty näköinen. On sana höystönä. Tässä on jotain punaisia kreikkalia. Okei, se on monta. Mutta aloitetaan maistelemaan sitäkin. Toi näyttää kyllä mielenkiintoiselta. Raaha jauhelihakynttiä. Mitä siis syödään ikään kuin? Kyllä, kyllä. Siellä on jotain perhehöpinää. Rupeavat pitämään ääntä kummallisia paikallisia. En mä semmoista ymmärrä ollenkaan. Tämmönen tää paikka on alhaalla. Kokemuksen jälkeen vielä pakko kuvata ulkoakin tää ravintola. Meina niin ällistyttävä paikka kun ollaan ja pääsee. Tultiin sieltä äsken ulos ja tää on Anne väitti, että tuo kuulemma se osoite, missä Romeo kuulemma on tota noin, asunut. Tuossa on kyltissä lukee jotain sellaista hölynpölyä, mutta ei se mitään. Tää ravintola tässä nyt pääasia on. Ja tuli tota noin, pariskunta ulos, jotka on ennenkin käynyt tuossa syömässä ja he sanoi, että kun me seuraavan kerran kuitenkin tulemme samaan paikkaan, niin silloin kannattaa koittaa suklaasalamia. Me ei tiedetä, onko se jälkiruoka vai pääruoka vai mikä se on, mutta 43 € ja joka sentti arvoinen. Joo, eilen maksettiin tota, niin 75 € ja sekin oli ihan hyvää. Mut se ei ollut mikään semmonen ikimuistaminen. Ei, se toissapäivänä. Se oli toissapäivänä. No. Mitäs me eilen maksimme? Me oltiin eilen kiinalaisessa. Me oltiin eilen kiinalaisessa, ei sekään ollut kovin kallis. Se oli aika hapla. Niin, mut tää on aivan super. Joo. Tää oli ihan in-pop ja kaikenlaista semmoista yhteensopivaa. Katsokaas nyt tämmöstäkin. Tämmösiä täällä on. Joo, tommonen. Tästä me löydetään se sitten. Romeo Mintao.